Ja sitten me toivotamme tervetulleeksi Pirkko Mannolan. Kiitoksia. Joka itse asiassa kantaa myöskin nimeä Pirkko Martta Irmeli Mannola. Kyllä. Sulla on paljon suomalaisia nimiä tässä nimessäsi. Siitä huolimatta, että ruotsin kieli on sulle yhtä tuttu kuin suomen kieli kotioloista. Kyllä. Niin. Se Martta tuleekin isoäidiltä, joka oli ruotsinkielinen. Hänellä oli vielä H siinä, Martha. Niin, joo. Se oli näin. Mutta ajattelin, jos mulla olisi ollut R-vika koulussa, niin kun mä olin Pirkko, Martta, Irmeli. Joo, aika paha juttu aika olisi ollut. Aika paha juttu, onneksi. Ja sitten kuule, jos lähdetään täältä ihan alkutaipaleelta, niin sä olet 38 syntynyt Sääksmäellä. Kyllä. Mites te siellä Sääksmäellä, oliko siellä... Olitteko te, asuitteko te siellä kauan, kun mä muistan vaan, että Valkeakoski ja Tampere ja tämmöisiä? No, Valkeakoskella asuttiin ja Tampereella käytiin synnyttämässä, mutta kirkon kirjoihin pistettiin Sääksmäki. Valkeakoski kuului Sääksmäen pitäjään silloin. Ai, se meni ja minusta se on hieno, niin, tämmöisessä kulttuuripaikkakunnalla syntynyt, minusta se on hieno, että se on Sääksmäki, että joo, se on säilynyt niinpä siellä. Mutta Valkeakoski oli siis jo kyllä. Joo. No mutta asuitteko te Tampereella siinä vaiheessa, kun sun isäs oli täällä Klasun poimisteluopettaja, eikö ollutkin? Joo, me just ajettiin tuossa, että ajetaanko nyt klassisen lyseon ohitte, kun se oli isälle niin tärkeä. Joo, me muutettiin, olikohan 53 Valkeakoskelta tänne. Isä halusi nimenomaan tätä klassisen lyseon voimisteluopettajan paikkaa. Joo. Ja sitten isä kuoli... 57, siis vuotta ennen kuin musta tuli missi. Että niin, hän ei ehtinyt kovin kauan olla lyseon lehtorina ja mekään niin kuin mutta ei. Mutta niin. Missä sä kävit koulussa, kun mehän oltiin Tipalassa yhtä aikaa. Joo, niin oltiin. Joo. Mutta että missä sä kävit nämä alhaisemmat luokat? Valkeakoskella yhteiskoulussa ja sitten mä tulin Tipalaan ja siellä... Ja sä tulit lukioon sinne. Ei, kun mä tulin toiselle luokalle tai jotain tämmöistä. Ja sitten mä kävin 6 vuotta sitä. Just. En kauhean niin kuin, lahjakkaasti mitenkään. Mä muistaakseni kävin sitä 6 vuotta 8 vuotta. Joo. Se oli perusteellinen niin, että ei. kyllä. Mutta silloin kun susta tuli Miss Suomi, niin silloin sä olit varmaankin lukion puolella jollakin luokalla. Me ei oltu samalla luokalla, mutta kyllä ei, mä muistan sut hyvin kuin Tipalan ajoilta. Joo. Ja ymmärsin täysin, että susta tuli missi, koska sä olit niin kaunis. Ai kiitoksia. Niin. ei. Mä olin koulun lopettanut. Niin. Ja nyt kun nämä vuosiluvut menee mulla aina, 58 mä olin missi. Mä olin vuoden ollut vasta niin kuin, tavallaan, niin kuin, kun mä kävin sitä niin, niin ahkerasti, että niin. Tyttölyseo. Joo. Niin. Että mä olin pyrkinyt täällä Suomen matkatoimistossa, oli vähän aikaa töissä, että mä sain sieltä potkut. Kun mä kävelin vaan sisään, kun sanottiin, että tarvitaan kielitaitoista virkailijaa sinne. Niin. Silloin kirjoitettiin liput käsiin ja näin ja katsottiin, että niin kun, niin mä olin muutaman lipun kirjoittanut väärin ja lähettänyt ihmisiä väärille paikkaan. Lennoille ja niin edespäin, niin tuli sanomaan, että jos nyt neiti Mannola miettisi jotain muuta uraa, että ei ehkä ole neiti Mannolan ura. Mutta sitten kun Suomen matkatoimisto täytti vuosia, niin täällä oli ollut kuulemma ikkunassa sitten mun todistus, työtodistus. Ja mulle soittaa nuori virkailija, että haluatko sinä tämän työtodistuksen, kun tässä sanotaan, että sinä olet ollut kielitaitoinen ja erinomainen työssäsi. Että mä sanoisin, että kuule mä sain potkut, niin se oli aivan hämillään pitkän aikaa. Ei tästä ollut näköjään. Näin hienotunteisesti kohdeltiin ennen. Niin kuin, niin, kyllä. Katsottiin vaan, että tämä nyt ei ehkä sopinut mulle. No, aivan, se just oli. Se sanottiin ihan kauniisti. Niin. Et mä olin ehtinyt vähän ja sitten... Mitähän mä muuta olin ehtinyt tehdä, olemaan joku tämmöinen puistossa tämmöinen leikkitäti, tämmöinen kuin leikitti lapsia, joo, jotain tämmöistä mulla oli kanssa. Semmoista vähän olin ehtinyt tehdä ja sitten tuli tämä... Ja sitten tuli tämä missius. Kyllä. Mm. Ja veli sut sinne ilmoitti, Tomi ilmoitti sut, joo, eikö niin? Joo. Ja saiko hän muuten sitä rahaa siitä, että sai. Ansaitsiko hän? Sai.
ihan jotain, mutta se oli hyvin pieni summa. Niin joo. Se oli hyvin pieni summa, se oli mitätön summa, että en mä usko, Tomihan opiskeli, että oliko se tarkoitus saada opiskelurahaa. Mä luulen, että se oli vaan Kari Varsila, hänen hyvä ystävä, koulukaveri, ne yhdessä tietysti pojat, että näin. Niin. Ja sitten ne messuhallissa siellä piti katsoa peukkuja. Ja sitten kun näytti siltä, että mä sanoin Tomille, että me lähdetään pois täältä, jos en mä yhtään pärjää, niin ei jäädä, että lähdetään niin kuin sitten, niin Tomi tuli sitten sanomaan, mutta kuule Pirkko, täällä on niin huono taso, että jää vaan, voi olla, että sä pärjät. Nehän oli ihan oikeassa, vaikka mä en tiedä huonosta tasosta, mutta... Oli huono taso sinä vuonna, tämmöinen sodan jälkeinen... Niin, kuin, niin aivan. Oliko sulla joku iltapuku muuten? Oli. Olihan siellä iltapukukierros silloin. Oli, joo. Oli joku äidin vanha iltapuku niin, ja varmaan, äidillä niin. oli kai yksi. Ja mä muistan, että sitten kun rupesi ihmettelemään, että tuleeko musta, niin joku Pertta Puisto, jolla oli tämmöinen ateljeen, niin hän tulee tyllin kanssa ja neuloo siihen lisää tylliä. Kiinni, niin oli kyllä aika koominen iltapuku. Mä oon nähnyt tämmöisen katsauksen siitä, niin se on kyllä, ne on kyllä. Ja Jukka Virtasen tämmöinen vähän ironinen. Niin kuin juonto, jonka Maippi Heljo juonsi, niin se oli kun olisi karjanäyttely, anteeksi, mä oon Jukan kanssa sovittu tämän kyllä. Se oli todella. Mutta se näki sen tason, koska me tultiin pystymetsässä. Siellä oli tyttöjä, niin. Siellä oli kaiken mallista tyttöjä. No, kai, kaikilla niin. oli varmaan kotikutoiset vaatteet ja niin. kotikutoiset uimapuut. Ja kävelivät vähän, niin kuin ei kukaan ollut saanut mitään valmennusta. Ei niin ollut, ollut missikoulutusta, ei kyllä ollut minkäänlaista. Ei. Tämä viime vuoden missi kävi meille, me tehtiin yksi juttu, niin hän sanoi, että 3 vuotta hän niin kuin... Opiskeli tähän niin. ammattiin. Kyllä. Ja ne saa valmennusta vähän kaikkeen. Joo, niin. Ei pelkästään se, että kroppa kuntoo, vaan myöskin... Niin kuin... Mutta kuinka paljon sulla, oliko sulla velvollisuuksia olla erilaisissa juhlissa sitten? Niin kuin oli. Missinä esiintymässä, että... Se oli ohjelmapalvelu Oy, ne myi heti Sokokselle kaikki oikeudet. Aha, et muistan, että näitä tämmöisiä... maatalousnäyttelyitä, mihin sitten yhdistettiin Sokoksen muotinäytös, niin tämmöisissä mä olin ympäri Suomea. Joo. Ja jopa Sokoksen näyteikkunassa Helsingissä, niin käveltiin se, ihmiset oli siellä ikkunan takana katsomaan. Hiukan karjanäyttelytyyliin, kyllä. Niin. Kuule, mutta sullahan alkoi sitten tämä filmitähtiura itse asiassa hirvittävän nopeasti. Vai rupesitko sinä laulamaan ensin? Laulu oli ensin. Niin. Joo. No mistä sulla, no tosin mä oon sen verran ottanut selvää sun sukujuurista, että sullahan oli äidin isä oli musiikin kanssa vakavasti tekemisissä. Että, joo. Että tuliko ne sieltä puolelta nämä laulugeenit? En tiedä mistä ne tuli, mutta äidin isä oli hän oli viulisti. Joo. Ja sitten myöskin hänellä oli oma bändi myöskin, että hänellä oli tämmöinen soitti jatsia kuulemma Hangon kasinolla ja Marjahaminassa. Mutta sitten hän oli myöskin perustamassa Turun kaupunginorkesteria, että hänellä oli semmoinen amatöörorkestan, joka oli niin kuin sitten siitä muodostettiin myöhemmin sitten Turun kaupunginorkesteri. Hän oli kyllä ihan... Hän oli ammattimies. Ammattimies ja sitten hänen vaimonsa oli tämmöinen ohjelmatoimisto, että hän tuotti solisteja, hän on muun muassa Jussi Björlingin ja ketä kaikki hän niin kuin Turkuun, että hän järjesti konsertteja. Tämä oli konserttitoimisto, kun mä en löydä koskaan sanoja. Ja molemmat oli Turun Westerlundilla musiikkikaupassa, kun oli Westerlund. Molemmat oli töissä siellä. Muffa oli Westerlundin johtaja ja mummo oli kassassa. Ja molemmat puhuu vaan svenskaa. Niin, aivan, että sulle tuli svenska aika läheiseksi kieleksi myöskin sitten. Käytittekö te kotona ruotsin kieltä? Äiti puhuu, ennen kuin hän oppi oikein suomea, niin äiti oli tämmöinen, että kiitos kuluneesta vuoteesta ja kaikkia muita kivoja. Jukkuvirheitä. Niin, virheitä mitä, mutta sitten Valkeakoskella tuli opittua sitten. Mutta mistä lähetettiin aina Turkuun sitten Brush Up Your Swedish. Lähetettiin mummo ja mufalua, että mä niin kuin, että sieltä se on niin, peru. Se ja on. Sitten äiti nyt sitten sen verran puhuu kuitenkin, että se säilyy meillä molemmilla, Tomilla ja mulla niin kuin kakkoskielenä.
Niin isäsi puhui suomea. Isä puhui suomea, vaikka hän oli kyllä Manström myöskin. Silloin kun suomennettiin, niin isä tuli niin. Mannola. Just, mutta, joo. Tuota, olisiko hän osannut ruotsin kieltä? Osas, kyllä. Niin, silloin niin. Puhuu, kun me ei vielä kauheasti ymmärtänyt, puhuu keskenään ruotsia. Semmoista, niin. Mitä lasten ei pitänyt saada kuulla, niin joo, sitä niin käännettiin ruotsin kieltä. Joo, joo. joo. No joo, mutta sä, kuten sanottu, sä sitten, se laulajan ura aukesi sulle sitten aika nopeasti siinä, että. Niin kuule, tämä on kyllä niin. ihmeellinen maailma, että missit ilmoittaa aina, mitä ne harrastaa. Niin. Yksi kutoo ja niin. Yksi leipoo ja joku lukee kirjallisuutta ja on niin. Kovin fiksu ja näin. Ja sitten mä olin varmaan pistänyt sen, että mä olen vähän laulanut. Niin. Mä olin voittanut tämmöisiä kolmen kauppalan henkisiä kilpailuja. Kutsuttiin joo, sitä henkisiä sillä kilpailuja tavalla. Oli silloin, joo. Kyllä. Joo, niin mä olin voittanut ensimmäisen palkinnon yksin laulussa. Laululla jäi toiset aamulla nukkumaan, kun otin konttini naulaltaan ja kiiruhdin karjoteille. Tällä mä olen voittanut ensimmäisen palkinnon. Kaunis laulu. Ja siis suorastaan liikuttavaa. Mä muistan, että se, mä oon joskus ihan ruvennut itkemään vähän, kun mä oon kuunnellut sen jotenkin kauniisti laulettuna. Kyllä. Tämä on niin ihana metsäkirkkoni olla saat. Niin, kun tuo joo. Vieläkin mulle ottaa nämä. Niin, niin kun, no, se on joo. Kaunis. Joo, että mä sitten olin. Sitten vaan joku keksi kuule tämmöisen, niin että missi, jos nyt veitäisiin missi levytystudioon, tehdään yksi levy. Se oli tämmöinen toimittaja, joka halusi tehdä samalla jutun siitä seuralehteen, tienata no. Vähän rahaa. Niin. Niin mä sain yhden laulutunnin Eero Väreiltä ja sitten, sitten levytysstudioon. Ja sitten yritettiin kauheasti keksiä mulle jotain levytettävää. Ja sitten ne keksi tämän Dianan, tämän Polankan kappaleen. Aivan. Mutta kun sen oli jo sitten Liemola levyttänyt. Niin sitten ajattelin, että myöskään tyttö ei oikein voi laulaa, I love you, Diana. Niin Kullervo Linna sitten väsäsi nopeasti siihen aika tökerön tekstin, että minä nuori vallaton, sinä vanha saamaton. Kuitenkin sua rakastan yli kaiken päällä maan. Orni meidät yhteen vei, sitä tuskin kielletin. Oh la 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 la, Gabriel. Ai tämä oli mun eka levy, niin sitä tuskin kuunnellaan enää missään, mutta se oli Diana. Onko sulla tallessa tämmöistä levyä? On. Jopa sitä mieltä, että mulla on savikiekko, mutta mä en ole ihan varma, kun Suomessa ei monta savikiekkoa ole. Liemola niin. Väittää, että ei ole kuin hänellä ja Grönillä. Mä sanoin, on mulla tämä. Sullakin on. En mä ihan varma. Joo, ja sitten Uusapallo oli joku tämmöinen hopeakuu, tämmöinen italialainen Begin, ja mä tiedän. Mä tein kaksi levyä levytukulle, niin sitten Skandia, jossa oli hyvät tuottajat, ja jossa oli Suomen parhaat solistit kaikki, Priitta ja Laila ja Annikki Tähti ja kaikki. Ne nyt sitten yhtäkkiä hokas, että ostetaan se sieltä levytukulta meille toi Mannola. Ja siellä mä sitten tein loput levytyksistäni. Että mitä niitä nyt sitten oli. En mä niin kauheasti ehtinyt levyttämään kyllä. Että, niin. Että. No koska se sitten se särkkä aloitti? No silloin kun tehtiin iskelmäfilmiä, kato. Ai niin. Se oli tämä. Joo, se lähti siitä. Se lähti siitä. Tuli iskemäketju, missä Lasse ja minä oltiin jonkinnäköinen pääpari. Ja sitten se oli niin kuin solistit laulo. Niin kuin niin, niin. Numeron perään Hannes Häyrinen ohjasi ja oli kauhean ärtynyt, kun hän oli suostunut ohjaamaan iskelmäfilmiä. Hän ei varmaan oikein tykännyt, että kukaan ei osannut mitään, tämmöisiä amatööriä ohjaamaan. Mä muistan, kun me itkettiin Lassen kanssa, Lasse sanoi, että kun me itkettiin meitä molempia. Hän oli aika häijy nimittäin. Joo, niin. Hän oli häijy. Sen voi nyt ehkä sanoa. Joo, kyllä, kyllä. Sitä on vähän teatteripuoleltakin kuultu näitä samoja. Että aika kipsissä oltiin, niin. Että käsi ei paljon liikuteltu, kun laulettiin. Mitä mä siinä sitten laulun. Sen jälkeen niitä tuli, kato sitten särkkä keksi, että tehdään kaikkia yksi tavallinen Virtanen, kaksi tavallinen tästä Lahtista. Tilattiin Kärjiltä musiikki ja Helismaalta teksti. Ja sitten särkkä hokas kiinnittää mut kuukausi palkalle.
että tuota, halvaksi tuli nimittäin. Se tuli halvaksi, kyllä. Niin, kyllä. Sen takia hän heitti mut joka filmiin. Mä aina sanon, että ei tämä ollut lahjakkuudesta kiinni, vaan se oli siitäkin, että mä todella menin pienellä palkalla. Mä en edes ymmärtänyt, että hän oli joutunut. Niin. Sitten, ja ne oli tota usein niin, että ne oli Fatserin tähdet oli levyttänyt esimerkiksi etukäteen. Musiikki oli levytetty. Et kun mä tulin mun ensimmäiseen filmitilanteen, yksi tavallinen Virtanen, niin mä lauloin Eila Pellisen äänellä. Ja lauloin niin kauniisti, mä oon saanut kehuja siitä, että siinä filmissä lauloin todella kauniisti. Mä oon sitten tunnustanut, että se oli kyllä Eila Pellinen, mutta tota... niin, mutta että kiitos, sen vaan kuitenkin. Joo, minä oon saanut siitä kiitokset. Joo, kyllä. Joo, no sitten oli jotain, tuli muitakin, missä mä sitten jo lauloin itsekin. Niitähän on tullut televisiosta nyt erittäin paljon, että niitä on paljon nähty kyllä näitä. Salmisen Eskokin oli sun kanssa monessa jutussa. Salmisen vastanäyttelijänä. Kyllä, me oltiin monessa. Nauroin viime viikolla, kun Joonika tuli ehti, että hei, tänään ei tule sun filmiäs. Oli nimittäin tullut 3 filmiä peräkkäin viime viikolla. Joo. Mä muistan, siellä oli, oliko siellä Tyttö ja Hattu ja sitten siellä oli tuota. Sitten tuli joku Eemeli. Ja mä katsoin aamulla, että hetkinen, tuossa lukee Åke Lindman on ohjannut. Mä olin yhdessä Eemelissä, mutta en mä varmaan tossa ole, kun siinä ei ole mun nimeä. Niin. Mutta kyllä sä olit, mäkin näin. Mä olin sitten ollut Ismo Kallion kanssa vielä. Mä muistan, kun me oltiin jossain pienessä, kun autenttiset paikat ja Åke Aki, kun tämmöisen sepän pajan. Ja me siellä pajassa, niin. Missä oli Nokia, kaikki kamalan pienessä tilassa, tanssittiin ja laulettiin joku juttu. Se on jäänyt mulle mieleen. Mutta tota... En nähnyt nyt sitä filmiä, mutta naurettiin, että 3 filmiä samaa viikkoa. Mikä ei. Joo, kyllä, mitä, kyllä, ei mitään, niitä, kyllä niitä tuli tehtyä siihen aikaan. Kyllä sinulla. Tuli. Mutta sitten sulla alkoi se teatteriura. Mistä kohtaa se lähti käyntiin? Se alkoi Kahdeksikosta. Niin. Eli Ottanista. Ottan, ja se oli Lillanissa, joo. Oliko? Niin. Joo. Kuka sut sinne keksi? Oliko se Vivica Bandler vai joku muu? Vivica Bandler soitti ja ei mitään koe-esiintymisiä, ei mitään auditioneita, vaan kiinnitti mut suoraan tähän Kahdeksikkoon Ottaniin. Ja mä en tiedä, olisiko siinä sitten ollut vähän jollakin Bendillä ja Jutalla niin kuin suosittelijoina, en tiedä, mutta en tiedä, mistä Vivica oli saanut päänsä sen. Joo. Ja siinä oli norjalainen ohjaaja vielä, semmoinen Kirsten Sörli, joka oli ohjannut amatöörejä. Hän oli ohjannut Grynet Molvigia, joka oli norjalainen, joka tuli myöhemmin Tukholman kaupunginteatteriin näyttelijäksi. Kelpuutettiin, hän oli iskevälaulaja. Ja hän oli jonkun roolin yhdessä, niin hän mä matkin häntä hirveästi. Mitä sanotaan, näyttelijä ei koskaan saisi tehdä, niin. Matkimalla. Muistan, hän näytti mulle eteen paljon kohtauksia, mutta mä olin kuitenkin teatterikoulua käymätön ja kokematon, enkä osannut mitään. Ja suoraan niin kuin teatterirooliin ruotsin kielellä vielä. Aivan. Ja sitten tämmöiset vastanäyttelijät kuin Pöysti, Birgitta Ulfsson, Nisse Brandt, siis näin. Tyttö pääsee paras tämmöiseen joukkoon. Paras mahdollinen seura. Niin. Kyllä, paras mahdollinen seura. Niin matkimalla, mä en ymmärrä. Ja se sitten... Jotenkin kai istui kuin hanska niin kuin tämmöisen nuoren tytön. Eihän se vaatinut. En tiedä, mitä sanoo Seppo, mitä se kaikkea vaati. Niin, tämä. Kuule, kyllä. sitten se tuli suomalaiselle puolelle, eli Tampereen teatteriin ja Lillalin valtavan menestyksen jälkeen. Tampereen teatteri otti tämän Kahdeksikon ohjelmistonsa ja siinähän toi Seppo Mäki oli sun vastanäyttelijänä. Seppo oli mun vastanäyttelijänä. Heikki Wärtsi ohjasi sen. Heikki Wärtsi ohjasi. Heikki teki koreografian siihen Lillanin versioon ja sitten tuli tänne ohjaajaksi. Koreografian täälläkin. Teki koreografian täälläkin, joo. Joo. Joo, ja Kirsti Jaantila käänsi, mä muistan, että hän käänsi sen aika pikaisesti. Koska 64 oli Lillan, oliko tämäkin? 65 oli Tampereen teatterissa. Joo, ja mä luin äsken Wikipedia, tuosta kun mä tulin junassa, mä katsoin. Niin. Mä en semmoista muistanut ollenkaan, että TV2 oli taltioinut tämän. Ja tämä on tullut vappuaattona taltiointina. En mietin, että onko semmoinen tallella, tietääkö kukaan. Oli mulle tietysti, että hetkinen, tiedätkö sä, että
Vastanäyttelijä Seppo Mäki, muistatko, niin, että tämä olisi taltioitu? Ei muista mitään. Ei. Mutta ilmeisesti se on ilmeisesti taltioitu. Se on sitten, joo. Kyllä se saattaa jossakin olla. Joo, saattaa. Niin, saattaa niin, sitten on hävitetty, eihän ne nauhoitettu. En niin, minä tiedä. Niin, jos mutta on, luulisin, että tuommoinen on säilytetty, mutta kato, kun sitten on myöskin se mahdollisuus, että sen päälle on ajettu jotain muuta, kun silloinhan tehtiin juuri, kun aivan totta. Me tehtiin näitä heikkiä kaijoja, niin ensin ne meni kaikki taivaan tuuliin, ja sitten kun niitä ruvettiin nauhoittaa, niin sitten otettiin uudestaan samalla nauhalle toinen. Muistan, koska meidän kaikki nämä kutehaluat mainos-TV:ssä, niin ne on kaikki hävitetty, koska me jossain vaiheessa etsin, kun meillä oli tämä tämmöinen, missä oli Esko Salminen ja Leo Jokela ja Jarno Hiilloskorpi ja Britta ja minä. Ja niitä tehtiin monta vuotta. Ja Arne Tarkas ohjas, kun hän siirtyi filmistä televisioon. Niin mä jossain vaiheessa yritin etsiä, että onko niitä. Ei ollut mitään täällä. Kaikkien päälle ajettiin. No, niiden päälle on ajettu uutta. Joo. Materiaali oli kallista, niin silloin tehtiin näin. Eikä sitä ehkä ollut sitten tarpeeksi myöskään. Ei. Ja siellä olisi ollut ihania otoksia. Muista semmoisen, kun Anita Välkki laulaa värmlantilaisia Leo Jokelan kanssa. Ja Leo on nostanut hänet niin kuin kaivon kannelle ja Leo on alla ja Anita. Tämmöisiä kaikkia. Näitä olisi pitänyt säilyttää. Kyllä. Ne on aarteita. Joo. Paljon Malmsteenista oli semmoista, mikä on tuottu. Että se on harmi, mutta se on harmi, mutta tämä ne on taivaan tuulissa. Ne on taivaan tuulissa. Ne on siellä, mutta muistissa on tämmöistä paljon. Kyllä. Mutta tähän Tampereen teatterin kahdeksikkoon liittyy sitten semmoinenkin asia, että minä seurustelin silloin jonkin, siis keskustelin, ei seurustellut noin lainausmerkeissä, vaan keskustelin Åke Lindmanin kanssa, joka odotti sun kahdeksikon loppumista. Ja mä olin tuo pikkuteatterin puolella, meillä oli yhteinen näyttelijälämpiö siinä, mulla oli pieni rooli, niin mä olin siellä paljon ja mä sanoin, että onko sä Pirkkoa tullut taas hakemaan, että joo, mä odotan, kun loppuu tämä kahdeksikko, niin te lähdette taas Helsinkiä kohti. Silloin sä jo seurustelit Åken kanssa. Seurustelin, mehän oltiin varmaan jostakin ihan 60-luvun alusta, mutta silloin oli niin kuin olevinaan muotia tämä, että oltiin niin kuin salassa ja salakihloissa ja aivan järjetöntä. 7 vuotta salakihloissa. Salakihloissa, ei teillä oli näin pitkä tämä salakihlaus. Åke pyöri ja kuljetti mua keikoilla, kun mä en luottanut muusikoihin aina yöllä, kun oli sitä häppää. Aika paljon tarjottiin Koivun vierellä, niin monta kertaa oli niin kuin semmoinen, että kun yöllä ajettiin, niin Åke ryhtyi sitten mua ajaa. Sanotaan, että on tuhansia kilometriä ajanut Pirkkoa keikoilla. Ja sitten mukaan, että hän mukaan oli tuntematon, kun hän oli makkarakioskella syömässä makkara. Kaikkia nyt Åke Lindman, niin silloin tunsi. Aivan niin kuin, hänellä, naurettava juttu. Hänellä oli filmitähtiuraa jo pitkälle. Oli. Sitä ennen jalkapallouraa ja kaikkea muuta. Että kyllä. Hän oli hyvin tunnettu ihminen. Kyllä, oli. Joo, ja just tämä kiltti, kun kuljetti mua. Että niin kuin, oli. Ne oli, niin oli kuin, todella. Niin. Mutta hän oli kiltti ihminen. Oli. Niin. Oli. Oli. Kyllä. Mä tarvitsen vaan kilttiä ihmisiä. Niin. Ympärille. Niin jos mulle ohjaajakin ilkeä, niin ei musta tule mitään. Sekin on vähän, mitä siellä on, niin ei tule ulos. Joo. Että kyllä siinä tarvitaan niin kuin luottamus se, että on niin kuin joo, kyllä. Tuossa filmimaailmassakin joku Arne Tarkas, niin se luotti siihen, että mun jollain tavalla riittää se tytön, mikä minussa oli ehkä joku tyttömäinen charmi, eikä vaatinut multa sen enempää sitten ja kannusti mua, niin se on niin kuin, se oli hyvin tärkeä. Kyllä sä sillä aika hyvin pärjäsitkin, ei voi sanoa, ne on ihan kivoja ne niin, vanhat elokuvat. Muutamat, kyllä. Niitä nyt katsoo semmoisella niin kuin hymyhuulilla. Niin, hymyhuulilla. Mä tulin eilenkin ihan yöllä tuuleen, kun mä näin Orionissa tämän ihanan seikkailun. Niin kyllä minulle jäi hirveän hyvä mieli, että tarinahan oli mitä oli. Se oli Kansallisteatterissa mennyt, se oli ranskalainen näytelmä. Eihän siinä ollut, mutta siinä oli kaikki ihanat kansallisen näyttelijät. Ja sitten huomattiin vaan, että ainoa, joka on elossa, olen minä. Aivan. Siinä on Rauha Rentola, Helovirta, se oli siis niin kuin Rutsnelman. Kaikki. Ei ketään. Et jotenkin se on niin kuin mutta no niin ihan niin kuin katsella sitä ja muistella ja nähdä näitä hyviä näyttelijöitä. Kyllä.
Mutta sitten sä, missä vaiheessa sä otit teatteriin kiinnityksen? Oliko se Se oli, kun mä tein tyttöä sopassa Ruotsissa. Joo. Siis niin sä olit Ruotsissakin näyttänyt. Mä olin Ruotsissa, kun Viveka Mannerström oli ilmeisesti vihjannut, kun me tehtiin kahdeksikkoa. Niin se oli Tukholmassa, ja tämä Gösta Bernhan oli sen teatterijohtaja. Joo. Ja Gösta oli myöskin Göteborgissa tämän Lisebergsteatterin johtaja. Joo. Ja kun hän etsi tyttöä, soppatyttöä, niin hän oli varmaan sitten niin tiedustanut, niin hän soitti mulle, että mä olin vielä filmaamassa Åken kanssa Turun saaristossa, Jungfrusjärissä, jossa ei ollut kuin yksi puhelin, vaan sitä kertonut, se oli tämmöinen Finneman, jolle huudetaan hirveästi, että telefon från Sverige, ja mennään Åken kanssa. Niin siellä on Gösta Bernhard, joka sanoi, että tämmöinen rooli olisi nyt, se on hitti maailmalla, se tulee samaan aikaan Tukholmaan, loistava rooli, otatko, ja harjoitukset alkaa elokuun lopulla. Ja tämä oli niin, että me oltiin heinäkuussa. Täysin tuntemattomaan meni, mutta siellä oli sitten vastassa tämmöinen kanssa, se oli hyvä ohjaaja ja se on tämmöinen privaattiteatteri, niin ne haluaa tietysti, että kaikki onnistuu, että siinä onnistutaan, niin jolloin jokainen potkimo ja kannusti ja ohjaa. Sitten tuli valtava menestys. Niin, se meni 303 kertaa. No se oli todella hyvä. Joo. Joo. Sen piti mennä vaan se syksyn, niin se jatkoi keväällä, ja sitten me oltiin vielä Oslossa sen kanssa ja sitten joo, se oli 303 kertaa. Sitten se lopetettiin vielä niin, että se oli melkein loppuun myyty. Mä tein jotain TV:tä Suomessa, niin mun piti tulla kotiin. Niin mä ajattelin, ja tuplat lauantait. Ja sitten tuli Tukholmassa myöskin. Sitten se filmattiin. Joo. Siinä oli Goldie Hawn ja Peter Sellers. Siinä oli jotain, en tiedä mitä. No sen jälkeen sitten niin Turun ruotsalaisen teatterin silloinen johtaja kävi Tukholmassa katsomassa. Hän otti sen ensin Turun ruotsalaiseen. Joo. Ja Åke ohjasi sen. Ja Leif Wager otettiin Svenskanista Helsingistä vierailemaan Turkuun. Ja me tehtiin helmikuussa, mikä vuosi se nyt on, niin tehtiin joka ilta. Koska Leif sai vain kuukauden vapaa tai harjoituskuukauden ja tämä. Me helmikuussa, niitä on vain 28 päivää, mutta joka ilta näyteltiin. Ja ne muistaa sen kaikki, että Turun ruotsalainen pääsi jaloilleen jotenkin. Se oli valtava kriisi silloin niin teatterissa. No se toi rahaa kuitenkin Turkuun, koska se varmasti oli menestys. Sitten Tommi Rinne kävi, ja Tommi Rinne oli silloin intimiteatterin johtaja. Ja Tommi sitten otti sen suomenkielisen version sitten intimiteatteriin. Näin se menee. Joo, noin sä menit sitten intimiteatteriin. Sitten mä menin intimiteatteriin. Niin. Oli semmoinen tilanne vielä, että mä ajattelin, että nythän mulla on hyvä tilaisuus myöskin hakea vakituiseksi. Niin. Ja johtokunta koolla, ja ei täysjohtokunta ollenkaan, mutta Tommi sanoi, että päätettiin, että otamme sinut henkilökuntaan. Joo. Ja sitten mä olin intimiteatterissa, mikähän se, mun tulee eläkekin vaan niistä vuosista, kun mä oon ollut vakituissa teatterissa. Niin. Oltiin Svenska Hankenilla silloin, ja näyteltiin sitä tyttöysopassa ja sitten mä olin jossain muussakin ihan siihen saakka, kunnes tuli tämä Pieni Suomi yhdistyi. Mä olin silloin vielä. Joo. Sitten kun Pieni Suomi teki konkurssin, niin siinä tilanteessa mulle annettiin potkut. Tai tavallaan sanottiin, että sä olet nyt sen ikäinen, että sä voit jäädä eläkkeelle. Ai jahan, ne vähän ehdotti jo silloin eläkkeelle. No mähän en sitten itsepäin, niin kuin olenhan mä jäänyt eläkkeelle, vaan siinäkin mulla on aina ollut tämmöinen joku hirveän hyvä tuuri, tietysti aina joku. Sitten soittaa Turun ruotsalaisesta teatterista, niin Patrick Raakki, joka tulisi, kun tekee Hello Dollia. Mä sopii hyvin, mä sain just potkut pienestä Suomesta, että mulla ei ole töitä. Että näin se on mennyt. Joo. No sitten teikö sä muuta siellä kuin Hello Dollin? Tein joo. Hello Dollihan oli kans, vaikka sekin on vähän tyhjän päivä, niin eihän siinä musiikissa ole muuta kuin oikeastaan Hello Dolli. Niin. Mutta se meni aika hyvin. Se meni, niin kuin, muistaakseni, varmaan joku 80 kertaa. Niin sitten mä kysyin Raakelta, että saako jäädä tänne kuukausipalkalle. Hän sanoi, että jää vaan. Ja sitten mä tein viulunsoitteessa Golden. Ja sitten mä tein Emilissä Mamman, Emil Smoor. Ja sitten mä tein Rocky Horror Showssa, mä tein sen kaikki pahimman pahiksen, sen Magentan. Tämähän oli tämmöinen interaktiivinen show, niin kuin muistat, Rocky Horror Show. Joo.
Ja sitten mä tein yhden omaan semmoinen kuin Pirkko Impo Liive, tämmöinen laulujuttu sen pienelle kahvilla näyttämälle, joka oli niin semmoinen, että sitten mä jäin eläkkeelle, että se oli mun viimeinen juttu. Joo. Pirkon nahkojen alle, kai jos suomenta, en tiedä, mä en saa koskaan suomenta. Semmoinen, missä oli vaan lauluja ja muisteltiin niin kuin uraa vai mitään muista. Et sieltä mä jäin eläkkeelle 2003, kun sen mutta en mä kyllä ollut päivääkään eläkkeellä. Niin joo, aivan. Hei, sä olet jatkanut kyllä. Hetkinen, joo. Kyllä. Kuinka monta kymmentä vuotta on tehnyt töitä sen. Joo. Nyt mä täytän 84 joulukuussa. Nyt niin joo, mä tiedän, me ollaan sama ikäiset. Oletko säkin? Tai mä olen puoli vuotta vanhempi. Ai sä vanhempi? Mä käytiin jo kesäkuussa. Älä viitti, no näin. Näin ne menee, Mä olin paljon nuorempi kuin minä. Mutta mutta sä olet siis itse asiassa sä olet ruotsin kielellä aika paljon tehnyt uraasi. Se on aika hämmästyttävää. Mm. Mä tein myöskin Tukholmassa semmoisen roolin kuin Vapaakku Perhonen. Joo, Friisonfia. Mä olen näytellyt saman roolin kanssa. Sähän näyttelit saman roolin. Joo. Se oli ihana rooli, joo, se Jill Tanner. Hirveän kiva näytelmäkin siis. Ihana. Pieni näytelmä. Voi ei. Joo. Sehän oli Off-Broadway-näytelmä. Joo. Ja se niin kuin sitten sitä kautta, se filmattiin kanssa. Joo. Mä oon nähnytkin se filmi. Siinäkin oli Goldie Hawn. Joo, aivan. Se oli ihana näytelmä. Mutta muistaaksä, meillä se ei mennyt. Pertti Melasniemi teki tämän Sokeenpojan. Joo. Meillä teki Jarkko Rantanen, joka sitten siirtyi Helsingin kaupunginteatteriin. Mutta on nyt jo kuollut, niin kuin... Joo. Niin kuin hyvin moni. Mutta kassa sanoi, että kun soitettiin, että mitä se sisältää, minkälainen näytelmä. Jos sanoi, että on niin kuin sokea poika ja on niin kuin tämmöinen hippityttö ja sitten on tämmöinen äiti, joka on sidottu pois, niin se sokeus karkotti kuulemma ihmisen yleisöä. Ei varmaan enää tänä päivänä, ei mutta silloin ei, oltiin niin herkkiä sille. Että se ei muistaakseni mennyt kauhean hyvin, ei Tukholmassakaan. Mä sain Tukholmassakin sitten huonot arvostelut, mä muistan. Janne Malmsjö ohjassa, jos muistat tämmöinen. Joo, muistan oikein hyvin. Janne Malmsjö ohjassa, niin semmoinen kuin Lars Amble oli mun vastanäyttelijä. Sitten oli Irma Kristensen, joka tuli Dramaattenista, hirveän hyvä äiti. Mutta mun sanottiin vaan, että jos Pirkko Mannola olisi ollut yhtä rauhallinen näyttämällä, kun hän oli kiitoksissa, niin olisi, että ei ollut mikään loistavat arvostelut. Tällaisia tarvitsisi edes kertoa, mutta mä niin hirveästi tykkäsin siitä. Joo, mä kanssa, joo. Se on todella niin kuin... kiva näytelmä. Joo. Joo, vai semmoisia niin, että suomen kielellä sä olet tietysti sitten tehnyt kaikkea näitä laulamisia ja muita elokuvia. Joo, mutta niin kuin sanottu, mä oon tehnyt ruotsin kieleksi enemmän. Niin varmaan. Tämä on aika jännä, että mä oon tehnyt Tukholmasta, mä oon tehnyt Göteborgin ja sitten Svenska Teatterin Turussa. Ja silloin mä mietinkin vähän, että miten mun ruotsin kieli nyt riittää, kun mä olin ollut aika pitkään pienessä Suomessa. Yli 10 vuotta puhunut vaan suomea ja laulun suomessa. Niin mä sanoin Raakelle monta kertaa, että en mä pärjää. En mä osaa enää niin hyvin ruveta. Eikä mun laulu enää ole kunnossa. Ei kyllä, kapellimestari. En mä laula niin korkealta. No me pistetään sun läänilajisen. Kyllä me maraletaan. Tamara Lundko oli katsomassa ja sanoi, että koskaan kokenut, että joku jossain muu, että tehdään yleensä, että lauletaan aina originaalista sanelajissa. Kyllä. Mutta mua varten ne oli pakko sovittaa kyllä. Niin, joo, että, tietysti. Joo. Siellä oli hyvä kapellimestari, joka... Niin. Oliko sinä Åken kanssa, teikö sinä Åken kanssa töitä paljon? Varmaan mun parhaat suomen kielestä on Åken kanssa. Niin. Mä tein, viimeinen mikä me tehtiin yhdessä oli Liisa-Mäen Laaksosin Kiinni sidottu, jossa Kaija Pakarinen oli isossa roolissa. Joo. Se tehtiin tuolla Karjalassa. Se käsitteli tämmöistä tytärtä, joka jo niin kuin suvuissa on hoitaa äitinsä, joutuu niin kuin kiinni sidotuksi äitinsä, joka on sänky. Kaikkien muiden piti puhua karjalaa, Karjalan murretta, mutta minä en. Ja Liisa-Mai oli sanonut Åkelle, että nyt sä annat Pirkolle tuon roolin. Että se on nyt se on niinku Pirkka. Ja se oli kyllä, se oli jopa aika hyvä. Åke ohjaa. Seela oli monta kertaa sanonut, että sun täytyy päästä Åken ohjaukseen. Niin, aivan. Että, kyllä.
että Oke on oikeastaan sitten ainoa, joka on mua ohjannut. Niin. Että se oli, me on tehty kolme ruotsalaista kanssa tämmöistä Parlandin Turens År ja Förtrollade Vägen, joka on tehty TV:lle. Niin tuota, ne oli epokki juttuja. Niin siinä kanssa Oke. Sitten oli joku Harjunpää. Harjunpää, missä olin Pekka Laihon kanssa. Mulla oli tämmöinen alamaailman tämmöinen Rosita. Ja mä muistan aina, kun meillä oli hurja tappelukohtaus Pekka Laihon kanssa. Oli niin hyvä näytellä, kun oli niin vahva vastanäyttö. Oli oikein hurja kohtaus. Ja mä muistan, että sekään ei ollut huono. Mä sitä sitten sen jälkeen nähnyt. Että Okkelta sai niin kuin, mä olisin toivonut semmoista ohjaajaa jo silloin, kun mä aloitin. Tai ainakin jossain vaiheessa. Joo. Mä olen ollut Okken kanssa. Okke on ohjannut mua kahdessa eri näytelmässä. Juoruja, Neil Simonin. Joo, aika ihan, joo. Joo, kyllä. Ja sitten Pirun testamentti, joka oli hirveän hyvä, dramaattinen aivan esitys. Totta. Ja sitten mä olin Okken kanssa Onilin köysi. Me oltiin siinä yhdessä, se oli pienoisnäytelmässä, se oli Riina Ahonen, mutta Okke näytteli siinä. Ai sinä, kato kun sä muistat nämä. Mä muistan, kun mä katsoin tämän leffan viime köysi. Sehän tapahtuu niin kuin yhdessä tilassa koko ajan. Kyllä. Se vaatii näyttelyitä aivan hurjasti. Joo, kyllä. No, joku tuli noita Hitchcock-filmejä, niin mä pysähdyin. Mutta en muistanut, että Okke on tehnyt tämän roolin. Okke on tehnyt sen Tampereen teatteriin. Joo. Se on kyllä, mä sanon, kun se rupesi ohjaamaan, että on hyvän näyttelijän menettänyt, kun rupesi ohjaamaan. Niin, sitä varten. Hän varmaan ottikin sen näyttelijän roolinkin vastaan. Hän ajatteli, niin, että on kiva välillä aina näytelläkin. Niin, joo. Vaikka silloin hän jo kyllä ohjasi ihan niin kuin vakituisesti, että ohjaajan työ hänellä oli se päällimmäinen. Se oli jo, hän oli intohimoisesti ohjaaja. Joo, kyllä. Kyllähän Okkelle sitten tarjottiin ihan hän teki Malmöön kaupungin teatterissa semmoisen Gorgin näytelmä kuin Husets Härre. Joo. Loistavan iso päärooli, varmaan tunnet näytelmän. Joo. Tukholmassa hänelle tarjottiin Dramaattenista Strindbergin näytelmässä, mutta silloin Okke oli niin huonossa kunnossa, että hän kävi ja neuvotteli ja aloitti, jätti kesken. Ei, että niin pitkälle hän pääsi näyttelijänä ja sitten Hollywoodissa Hitchcockin. Niin. Jos Hitchcock olisi tullut tekemään sen filmin Suomeen, niin Okke olisi ollut myöskin siinä rooli. Kyllä. Kyllä se aika veijari oli. Kyllä. Aika veijari oli kyllä. Kyllähän monipuolinen ihminen oli kyllä tällä taiteen alueella. Kyllä. Ihana, kun olet näytellyt hänen kanssaan. Mulla on ollut tämä ilo. Oliko turvallinen? Oli. Kyllä. Mä en ole koskaan tässä näytellyt. Mutta aina varmuuden vuoksi, niin hän tuli hyvissä ajoin teatterille ja sitten me käytiin meidän semmoinen pitkä kohtaus yhdessä, niin me käytiin se aina läpi. Aha. Hän kävi varmuuden vuoksi, kun hän sanoi, että ettei hän sitten unohda, että auta mua sitten, jos mä muistan, mutta me käytiin se aina läpi se kohtaus, niin hänelle tuli varma olo siitä, että kyllä se menee ja meni. Niin, näinhän se pitäisi tehdä kyllä itse asiassa. Isompien roolien kohdalla. Joo. Kyllä. Taikka joku muunlainen keskittyminen. Mä muistan Eeva-Kaarina Volanen, kun hän oli meillä Intimiteatterissa, niin Eeva istui kulisseissa pimeässä pitkään ennen kuin hän meni keskittyä. Sillä tavalla keskittyy. Toiset taas keskittyy niin, että ne käy roolin ehkä itsekseen läpi tai sitten niin, totta. Keskenään. On on erilaisia. Toiselle niin, pelaa toinen tyyli ja toiselle toinen. Niin. Joo, niin. Kyllä. No mutta kerropas nyt sitten vähän tämänhetkisestä elämästä, kuinka se synti sitten sujuu. No kyllä se itse asiassa, mulla on hirveän kiva... Kiva elämänkumppani, tämä Göran Stubb. Joo, niin tähän... varmasti, että joo. Sovitte hyvin yhteen. Hän kuoli jo 2009. Niin, kyllä. Joo. Ja Göran oli ollut kans 10 vuotta, hänen vaimonsa kuoli vuotta ennen kuin Okke. Ja me tunnettiin kyllä seurapiireissä, oli tavattu. Mä tiesin, kun hän on ja hän oli seurannut mua, että kyllä niin kuin näin. Että sitten kun se loksahti, niin se loksahti. Mutta... Hirveän ihana, kun on tiedäkö joku, nytkin hän lähti, hän tekee töitä kanssa.
Ne kannustaa mua edelleen tekemään töitä, kun mä välillä sanon, että en mä nyt enää, kyllä mä nyt lopetan, herra Jumala, en mä nyt tätä enää jaksa. Niin. Tuota, hän on, kannustaa ja sanoo, että hän näkee, että sä viihdyt näyttämällä, sä niin kuin niin. Jotenkin, sä oot parhaimmillas melkein, että se, että tuota, niin hän lähti nyt sitten, kun hän on jääkiekkoihmisiä, niin hän lähti Detroittiin tänään ja tulee lauantaina takaisin katsomaan jääkiekkoa. Niinpä. Ja hän on NHL:n tämmöinen scouting manager, ja täällä hän on tämmöinen euroscouting. Että hän on vastuussa aika monista. Hän sanoo, että hän on tämmöisiä orjakauppiaita, niin etsii nuoria pelaajia ja sitten ehdottaa NHL:lle. Ja hän on sitten, hänellä on listoja, hän tekee töitä joka päivä. Että tota, sillä lailla on niin kuin, ja sitten muutenkin on turvallista, kun joku pitää huolta ja niin, soitti kyllä. Tänään ja kysyi, että miten voit, soitti niin, Frankfurtin kentältä. Ja musta on niin kuin, että kyllä se on ihana tilanne töiden suhteen. Mä en tiedä, meillähän oli tuossa Danin kanssa tämmöinen aikansa idolittu pieni turne, missä oli, Dani oli keksinyt, että otetaan siellä Lasse Liemola ja tuota Kai Lind. Ja sitten tuota minut. Ja me sitten oltiin Tampereellakin, Tampereen talossa. Joo. Ja ne meni aika hyvin. Ne oli just tuossa vähän koronan, niin kuin, vaikka oli, niin yleisö uskalsi tulla. Että se ja tota, joo, me siinä laulettiin sitten vanhoja iskelmiä. Palataan taas tähän Dianaan ja kuinka rakkaus alkoi. Ja tota, kaikki laulu. Niin kuin, ja Markku Veijalainen oli juonsi sen ja nivosi niin kuin yhteen. Et meillä oli varmaan 3 tunnin konsertti ja niitä oli, oliko niitä 6 vai 7. Ne oli kaikki loppuun myytyjä. Mä ihmettelin kovasti. Mutta nostalgia puree kyllä tällä hetkellä, koska eläkeläisiä on aika paljon. Niin. Että kyllä, en tiedä tällä hetkellä. Kyllä niitä, ja ne kaipaa kyllä sitä aikansa musiikkia ja aikansa idoleja ehkä. Et mä huomannut, kun mä olin Malmin palvelutalossa viime viikolla, niin tuota, mä pelkästään ei sinne ketään tule, kukaan nyt mua tulee kuuntelemaan. Mulla on tämmöinen haitaristipokka Pekka Pentikäinen, joka soittelee ja sitten 40 minuuttia kerron omia muistoja, tarinoita, filmimuistoja ja kaikkea tämmöistä. Eikö siellä sitten kuitenkin ollut 200? Ja tämä on ihan ok näinä aikoina, että saa senkin. Ja ne oli eläkeläisiä. Meillä oli eläkeläiskerhoja, ne toivat kukkia. Niin, no, että ihanasti, ne kaipaa ja ne tarvitsee. Että sitä, niin kuin, sitä voisi tehdä vieläkin, että se on niin kuin, ja näin vaatimattomasti lähtee vaan, että sulla on niin kuin haitaristi, ettei tarvitse niin, kokemaan sitä orkesteria. Niin, koko bändiä tarvita. Niin, että, totta. Että, tota, mut tällainen, mennään eteenpäin ja joo, ja katsomme, jos ei työtä tule, niin sitten ei sekään nyt niin tarpeellista ole välttämättä, mutta, mutta jos jotain osuu kohdalle, niin olen jos jotain osuu kohdalle, tuskin teatteri, jos viimeinen, minkä mä teen teatteri, se oli Äidinmaa Espoon kaupungin teatterissa. Joo. Tuota, siitäkin on joksi 3 vai 4 vuotta. Joo. Ja se oli Maria Siid, kun ohjasi sen, ja mä olin hirveän iloinen, että mä pääsin vielä näyttämölle. Niin. Ja se oli todella hyvä juttu. Se oli, siinä oli tuota Esäniemisen ja musiikki. Se oli niin kuin laulunäytelmä ja kertoi naisista sodassa. Joo. Se on mennyt jossain muuallakin sen jälkeen, Äidinmaa. Ja tuota, se meni Espoon kaupunginteatterissa koko kevään loppuun myytynä. Joo. Se sattui niin kuin, se oli todella koskettava näytelmä. Joo. Se oli, mutta se on vaan mun viimeinen työ varmaan. Ei, silloin jo jänniten, että muistanko roolia. Ja menin aina kelaamaan kyllä roolit. Sen muisti on sillä lailla heikentynyt. Että vuodet vähän vaikuttaa tietysti. Kyllä. Niin, kyllä. Laulun sanat muistaa ja vanhat laulut. Joo. Ne on siellä, niin kuin, ne tulee niin, kun no, ei mitään. Niin. Mutta uuden oppiminen on ehdottomasti vaikeampaa. Joo. Yes. Joo, mutta oli nyt todella kiva kuunnella sun elämäntarinoitasi, että minä kiitän. Kiva, kiitos. Koko teatterimuseo hanke kiittää sua. Se oli hauskaa, että sä lähdit Tampereelle kertomaan näitä
koska sä itse asiassa olet vähän tältä Tampereelta. Mä itse asiassa olen tamperelainen. Kyllä. Joo, Tampere on tullut, tästä on tullut vielä hienompi kaupunki kuin silloin. Niin. Kaikki haluaa muuttaa Tampereelle. Niin, se on nyt muotia. Tämä on niin kuin muoti. Täällä on raitiotie ja vaunia. Täällä on jäähalli keskellä kaupunkia. Joo, niin on. Joo, täällä on kaikkia hienouksia kyllä on tehty. Niin, aivan, NHL:lläkin vielä. Niin kävikin. Joo, Joona kävi katsomassa molemmat ottelut. Se kävi Tampereella perjantaina. Joo. Ja me nähtiin niitä NHL-poikia, kun me oltiin kaupungissa Raivi Hulkkosen kanssa, että komeita poikia, ne asuivat Kämpissä. Joo, niin. Ja niitä käveli siinäkin. Katot, kaikki sanoi, oi noi niitä. Ja Tampereelle tullaan pelaamaan. Tämä on nyt se ykkösjääkiekkokaupunki. Joo, näin se on. Ja pidetäänkö taiteen lippua korkealla myöskin pidetään. Sitten? Joo, ja teatteriinkin tullaan tänne kyllä, katsomaan. Kyllä, Julia, kyllä täällä. Okay. Hyvin menee siinä suhteessa. Hyvin menee. Kiitos, Liisa. Joo, suuri kiitokset sulle. Oli mukava tavata. Niin oli. Niin kuin näin. Vuosien ihana. Jälkeen. Vuosien jälkeen, joo. Mutta eihän me ole muututtu yhtään. Ei. Mikään ei muuttuessa.